Jaha, se on päivää tuossa, niin tuota... Se on sitä aikaa nyt sitten pitäisi ruveta noita renkaita vaihtelemaan. Talvi tullu. Ei muuta kuin pyöräytettä. Jaha. Venttiilikin aaki tuolla. Tuosta se voi. Hydrauliik. Onko ne voimaa? Pannaanpas tuolla pulttikoneella. No onpas sillä nyt painettu. No mitenkin se nyt? Ei se nyt mene, tai sitten on voimat mennyt. No niin. Joo vain. Kesäkumit on täältä erää käytetty, niin pannaan ensi kerran tuo sitten. Hyvälle näyttää luoja tuota. Resorit on ehjät. Mikä ettei niin tuota. Joo. Ei muuta kuin siihen vaan pannaan sitten uutta kumia tavanaa. Pulttikone pelloo aika hyvästi nyt, kun se tuli siellä purettua, niin se ei ole takulla sen jälkeen. Se on siinä. Hyvä tuli. Ja sitten seuraava.
hyviä kärrejä tuonne, kun sinne on jätettynä tuommoinen kalo. Niin tuossa olisi aina olla semmoinen joku resori taikka peltin lähteä sitten tuosta. Niin. Eipä tuo nyt ole hapantunut vielä. Pannaanpa siihen toinen tuota, niin pyöree paikalla. Kaso oikein. Siihen kun ammutte momentti. Sitten tuossa seuraava. Karrulle kuttiin näyttäisi olevan ihan hyvät ja tuota ne ABS-anturit ja käsijarruvaijerit. Tuohan ne ensinnä happannuu niistä kaikista aatoista. Vaan tuota, oletteko semmoista kuulunut, jotta niin kaikista aatoista tullaan vanhemmiten Opelia? Se kun on tuota Opeli, se ruosteen kemiallinen merkki, niin se pyrkii siihen lähtökohtaan, että mistä se metalli on louhittu. Sama olotila, kun se oli sillä kalliossa. Sillä aikana eri merkit on vain sitten jalostettu niin kuin samasta raavasta periaatteessa. Semmosta se on. Katsotaanpas tuossa lähempää vähän tilannetta. Tuonne kun oli se eperi asennettuna tuon resorin taakse tuonne ja tuota niin sitten joku kirjoitti, että niin mitenkä se tuo polttoaine putki, kun se kulkoo tiellä tällä tavalla ja tuota niin se on tuosta mänöllä tuolta välistä ja tuota niin tuolta sitä näkyy ja polttoaine pumpulle männöö kansa tuota niin piuhoo siinä samassa, niin että mitenkä se säilyy, että niin eihän se tuossa säilyy, että niin se pitäisi mennä reikki. Vaan eipä on männy. Eikä mene. Silleen niitä on ennenkin laitettu ja on kaikki kestänyt. En oo kuullut ikkään, että niin olisi hajonnut. Se kovin sumu, mikä renkaasta lentää, niin se tullaan aina tähän niin kuin lokasuojan kuppeille tuolle. Että niin, tämähän ei joku tämmöistä ihan pientä utua sitten, mikä tuonne lentää. Mutta semmonen tappaus, niin kyllä se
Tälle onnistu. Näkyy olevan ihan hyvässä kunnossa kaikki tiellä. Pannaanpa pyörä paikalle. Joo, sittenhän se pitäisi tämä rantapumppu ottaa tämä vesiautomaatti pois tulilta, että kun se ruppee yöpakkasia tuossa pitelemään pikkuhiljaa kuitenkin, niin tuota laitetaanpa tämäkin tästä mäkkeen tuolla tavalla ja tuota niin pikaliittimillähän se on. Käydäänpäs laskemassa ensin paineet poikkeen tuosta järjestelmästä tuolta saunan puolelta. Lähtee vähän helpommin erois, vähän niinku pitkin nuomoo nuo veet tuosta. Tuosta se ruppee tulemaan, niin lasketaan tuonne. Laitetaan nämä ämpärit poikkeen. Näkyy entisiä pesupesiäkin olevan vähän tuossa kipossa, niin tuo tullaan nyt sieltä niinku kuumavespuasta. Lasketaan se tyhjäksi sitten tuosta paineet poikkeen. Pumpulta. Eli tuo kylmävesi tuo. Pitäis kohta loppua, kun ei oo pumppu pian. Tää vähän aikaa tullu. Niin kun alaku saattoo ylle. Tuu. Siinähän käy nyt sillä keinoin tässä hommassa, että niin, joo, nyt se rupeaa tuosta niinku lähtee, niin se loppu tuo painevesi tältä puolelta ja pataa tyhjennän vielä. Ja tuosta kun katellaan, niin pata on siinä. Niin epässä on jätte tänne sitten vesi ja talaveksi sillä keinoin, jotta niin se rupeaa sitten jäätämään salakia, kaikki putket ja paikat siinä. Noin päin. Kannattaa ottaa tyhjäksi. Siitä se lorottaa. Tuossa on semmonen liitos ollut aina, että niin tuota niin mistä tuo vesi mennyt sitten tuonne kiukalle. Ja siinä on tuommoinen pikaliitin puoli, että niin letku on tursittu sinne väliin. Ja tällä tavalla niin tuossa saa sitten paineilmalla puhallettua sen tuonne pompulle asti kuivaksi tuon letkun, jotta niin se ei rupea jäätämään. Vähän sinne aina jää, mutta tuota niin se ei haittaa semmonen tien määrä mitään. Ja tuo letku puotetaan tuonne rallin taakse, niin se tuota valluu sitten aikojen myötä tuossa lattialla. Semmosta peliä. Kyllähän tässä saunassa pystyy sitten käymään muuten tuolla, että niin kantavesillä kun mennään, niin pystyy sitten kylpemään pitkälle syksyyn niin tuolla keinoin, että niin ei siinä mitään sen puoleen ole, mutta tuo painevesi pitää laittaa vaan poikki. Joo, jokohan se tuo pumppu lähtee tuosta vähän helpommin, että niin pikaa liittimillä voin tuosta imupuoli ensin irti. Tuolla tavalla ja sitten tuolta mihinkä se mennään niin kuin verkoston puolelle. Siitä se rupes tyhjenemään. Sitten kun tää vähän kallistellaan tuolla, niin saadaan valutettua se tyhjäksi. Ei ole niin painava kannettavaa kuin tuota. Tuollahan on semmonen tuota kalava. Kalava ja tuota niin sitten on puolet siitä vettä. Tuollainen painevarroja, niin tuota siitä tullaan sitten niinku painekytki mennä semmoista vähän niinku hysteriaisia kanssa, että ne verkosto, että se ei myötä sen lumppu estäkään sen, mutta on aika kevyt tämmönen kannettavaa, että on siellä vieläkin vähän vettä, mutta tuota niin veijänpä tuonne lämpössä ja lavettimma. Sitten kun jää nämä tuota veshantakin tähän tällä keinoin, niin nuo kannattaa suoristaa sillä keinoin, että niin se tullaan tuolta
puutarhan puolentakin, kun ne muahan niinku kaivettiin mun lehti. Ne valluu pikkuhiljaa tyhjäksi tuota, niin sitten tuolta niinku yläpuolelta, mistä on hanoja tuommoisia, niin tulee semmonen läpiveto, niin se tyhjentyy automaattisesti, kun se on vähän niinku alaviistoon tuo homma. Joo. Siinäpä se. Roikka otetaan sitten tuonne. Otetaan tuonne tuota niin ressutalli. Tuonne pannuhuoneeseen kun laittaa nuo pumput ja systeemi talviajaksi, niin siellä on yleensä aina lämmintä sillä keinoin, niin en mä jäädä mikään. Sinne vaan talvisäilö. Kokeillaanpa semmonen homma vielä, kun tuo öljypolti niin on huolettuna silloin joku aika takaperin ja tuota niin sittenhän löytyy tätä dieseliä vielä, kun mitä kokkeltiin siinä vepaasta käytössä. Ei sitä dieselillä kannata lämmittää, mutta tuota niin kokeillaan toimiko tämä poltin yleensä tässä. Niin täällä on sitten nämä tuota niin letkun pätkät. Eli meno palluu tuolla keinoin, tungetaan tuonne pönttöön nämä tällä keinoin ja sitten pannaan poltin päälle. Katsotaan lähteekö se hankimään vai miten siinä tapahtuu. Ihan ensimmäisellä. Polttoöljy taitaa olla jotain euron vähän alle nykyvää vai miten se on se hinta. 1000 litraa jos tilloa, niin tuota se jääpi alle euron niin pitkä matkoista niin kuin litrahinta. Mutta semmoisena varajärjestelmänä niin kuin tuo on ihan ollut tuossa, että ei ole pääsientöinen. Maailman pumpullahan se toimii, mutta hyvä on pitää sitten tuotakin verkkiä kunnossa kuitenkin, niin jos sattuu semmoinen tappaus, että niin halaakin joku paikka tai tuota, niin mennään epäkuntoon, niin saa sitten porruuttaa vaikka öljyllä. Vaikka tuommoista pikkukannusta tai vähän isommasta. Katsotaanpas. Pannaan virta päälle tieltä ja lähtökö poltin tulille pitkän ajan jälkeen. Tuosta vaan noin. Katsotaanpas. Se on häiriötilassa jo valmiiksi, niin painetaan tuolta. Sitten kerralla, herve aika. Joo. Hyvälle vaikuttaa. Eli ei muuta kuin polttoöljyä sitten kanisterin ja tuota niin se on hätätappauksessa sitten polttimon päällä. Tämä näyttää ihan hyvälle. Mä systeemi. Semmonen tappaus tänä päivänä, joo. Ei muuta kuin tuota, niin ruvetaan kahtelemaan sitten tuossa eteenpäin, että niin mitenkä mannoi ja tuota, niin mitä rupeaisi tekemään tuossa. No siinähän sitten on tulossa sitä vepaston C-mallia ja tuommoista kaikkea viikonloppuna. Eipä siinä sen ihmeempiä, palataan astialle.